Mä päätin tähän alkuun tulla sanomaan, että tämä video sisältää kiroilua ja myös vähän sellaista mulle ja Katelle ominaista läppää, eli tää ei ole ehkä suositeltu perheen pienemmille tai jos ette kestä kiroilua tai sen sellaista, mutta nauttikaa. No niin, se nyt lähti päälle. Mua särkee päähän vähän. Onks tää outfitti hyvä? On kauhea jano. Me hakee vettä vittu. Tää Ei oo outfit... niin helppoa. Häh? Ei oo niin helppoa. Miksei? Onks niin kivat tehtävät siellä? Mua ärsyttää, kun mä oon tehnyt nämä tehtävät joku 300 kertaa eri käyttäjillä. Nyt mä oon täysin käyttää vaan. Oi jumalauta. Arvaa mitä mun isoveli alkoi selittää, että jos mä laitan tommosen... Mitä? Kumpi isoveli? Niitä on edelleen 3. Niin, no vittu 3! Mikä niistä olisi hyvä? Kuka? No se joka asuu vielä meillä, eli Randu. Okei. Okei, mä leikkaan ton pois. Mut siis se alkoi selittää, että... Häh? Sä voit vaan sanoa Randu, ei tarvitse. Ei alkaa mainostaa sitä. Joo. Mutta se oikeesti kyllä hyvä musiikki, mä kestä. Vittu, kuuluuko se mässytät siellä? Se on räppäämistäkin varmaan. Mut siis se alkoi ohjeistaa, että jos mulla on tommonen liikkuva taustakuva, niin se kuluttaa koneen tehoja. Se on totta, mut se on hieno. Nitro. Häh? Ei kun no nevermind, ei mitään. Mitä helvettiä? Siis koneella tässä taustakuva on liikkuva, paitsi nyt Joo, ei joo. oo. Koska ei oo. Venaskaa. Onks mulla oikee? Joo, kyllä tää mikki kuuluu. Joku laittoi yleiseen Laummarks 2 Orilaaksolassa 4 jotku nopeaa. Ei mennä. Ei kyllä ehkä mennä sut. Häh? Kela, kun mä tulisin täällä sun nuubi-akkolla sinne. Voitko kohta tulla Katella, niin mennään johonkin ropeen? No ei vitussa. Voidaanko oikeesti, please? En ainakaan Katella oo tulossa. No mikset oo? Voi perse nyt, kun tää saatana Donald Trump on vähän vittumainen tässä. Jättää määrään, voitko vittu vetää poniin? Mikä Donald Trump? No kun mä oon täällä tekemässä sitä siltaa täällä. Donald Trumpi. Ai se vitun tyyppi, joka ohjeista. Siis mulla kesti Katjalla sen sillan tekemisestä yli 2 kuukautta. Okei, mä nyt... Ei puhuta enää siitä, koska mä haluan tästä Champistakin jotain pätkää. Mä en halua mykistää tätä. Näyttää tyhmälle. No se voit vaan... Luraa ne nimet. No, niin kyllä voi, mutta siis... Apua vittu, toi kissa kaattaa kohton. Aina mitä helvettiä! Tai tätä... Puukie, tai en tiedä onko toi manteli, niin Ei vittu! Et tunnista kissoja. Häh? Et tunnista omia kissoja. No en mä nyt nää. Ei vittu, se ei kaatanut sitä aitaa. Hii saatana, nää juustot! Mitkä vitun juustot? No täällä Jorvikin Champissa on näitä juustoja, jotka lentää. Eiku A. Mitkä juustot? Ei vittu, saatana. Hihihihi, voitko mennä? Musta ei ikinä tiiä. Häh? Musta ei ikinä tiiä. Vitun hauska juttu. Mä oon kohta puolella. Häh? Ei mitään, nevermind. Ei kun sano! No kun mä sanoin valheellista tietoa. Ei kun sano nyt! Ei vittu saatana. Niin mitä? En mä tiedä, mut siis Kyllähän mun kaapit. Siis kun mulla on kaapit koulussa, niin mun kaapin vieressä on roskis. Mut silti mä jaksan niitä roskis. Laittoks joku sun kaapin roskikseen? Ei. Mitä toi on? Kuinka kaus? Okei, ei mitään. Mitä? Mutta siis... Apua, täältä kentällä on joku ropetunti. Mä vaan juoksin tästä läpi. Mä menen. Niillä on vähän...
No ei varmasti oo. Ois jotain ube? No ei, niitä on niin monta, ettei ne mahu gruppiin. Mä teen nyt tän kouluratsastuksen. Nää on legit helppoja. Nää saatanan kouluratsastukset. Konrad. Häh? Ei mitään, sä et ymmärrä. Ei ku kerro nyt. Turpa kiinni. Ei ku kerro! Idiootti, hiljaa. Ei ku kerroppa nyt. Tarkoitiks sä, et kun on ne saatanan ne viivat, et mihin pitää mennä? Häh? Niin, vai mitä sä tarkoitit? Voitko kertoa, niin mä ymmärrän. Mä sanoin Konrad. Ei vittu. Se on tässä sepän nimi. Mä laukkasin liian kovaa. No mulla on tää peli englanniksi, et kyllä mä nyt ehkä ymmärrän. Onks sulla jo? On, mulla on ollut aika kauan. Bro, voit... Ai aina, jos haluat selittää mulle, niin kun sä oot sinne boomer, kun sä pelaat englanniksi, sua niin paljon paremmin. Ei vittu, mä en osaa tätä. Mitä mun... Voi mä oon ihan vitun väärässä paikassa. Eiku No niin, nyt mä ostan sen, mä pystyn tähän. Mulla menee mun kaikki rahat, mut se ei haittaa. Okei, apua. Okei, mä en oo varma kriollosta, mut jonkun hevosen mä haluan nyt ostaa. Okei, minkä mä ostan? Tuosta tämmönen vanha heppo. En mä halua nyt, kun mulla on niitä jo ihan tarpeeksi. Kun mulla jäi sen verran, että mä voisin sit ostaa semmosen vanhan Jormanin podin, kun niitä alennetaan totta kai. Mutta siis mitä niitä on kaikki SC-koodeja, kun mä haluan ostaa tälle jonkun vanha hepa? Mä voin katsoa, kun tuolla ne spoilerit ja koodit tuolla Metsästäjien servuilla, siis yli kaikilla servuilla on ne. Tolleen on. Joo. No en laita tota. Please, oikeesti. Ei. Mä ostan sille Megiksen seuraavan kerran, kun me nähdään, jos saadaan sen. Ei. En oo. Joko? Okei, kaikki nauraa mulle, mutta okei. Yes. Ei vittu, tää näyttää niin tyhmälle. Okei, ei vittu. Otanko mä nyt tän harjan? Otat! Mä ostan sille Megiksen. Ei jumalauta. No okei. Tää on nyt geldingi. Okei, mikä tän nimeksi tulee? Valde. Mikä? Valdi Kalju. Ei. Mä otan tän nimeksi Saanko sieltä Kalju? Mitä? No mietin tän nimeä. Voitko laittaa sen nimeksi ES? No ei täältä nyt semmoista saa. Laita pillu. En vittu sano. Tästä saa... Täältä saa ES! Oikeesti? Joo! Laita ES. Okei, sen nimi on ES. Mä ostin sen nyt. Voitko laittaa kuvaa mulle sinä kysyisit? Se vittu on tyhmä näkö. Ei vittu, mihin mun rahat meni. Sen nimi on Mennään se vähän lakaa, kun mulla on vaskanetti nyt. Kun me tullaan niitten niin maa tärisee. Mä tein äitille muuten äitienpäiväkortin, missä oli koko ES toi biisi kirjoitettuna. Mitä vittua mun tallille just tapahtui? Mä laitan sulle kuvan. Tuleekohan Katjalle kosta bännit uudestaan? Vähän pelottavaa. Kato toi snappi. No. Mun tissit roikkuu. Mitä? Silleen ne ei pysy kurissa. Mä pistää joku... Laitan liimaa niihin ja paperia päälle. Epää kun sun hora se pystyy tehdä noin. Pitäisikö laittaa ensimmäisen persoonan näkymä? Joo, mäkin tässä pistän.
Mä laitan tän UI nyt pois tästä. Ei vittu. Mä en näe sun ratsastajaa. Pistä se, että sä et näe muita. No niin. Noita. Wow. Vitsi, sä oot kyllä taitava. Sä voit julkaista nää sun Rope-tilille. Okei, nyt mä keksin radan. Sit kun sä oot tullut vielä. Mä menen vielä tän homolinja. Hyvä homolinja! Jee! Kiva kun nää menee sit YouTubeen ja sä vaat silleen, mä menen vielä tän homolinjan. Okei, no niin. No niin, valittapa meille sitten uusi rata. Okei, nyt tulee vähän vaikeampi, tai en mä tiedä saako tästä vaikeeta. No ehkä saa. Niin okei. Tullaan täältä eri kierroksessa, eli vasemmassa kierroksessa tullaan sieltä ihan päädystä. Mennään tästä tää vihreä, sit käännytään tälle. Mä menen nyt tosi upeasti. Sit siitä niinku kaarletaan tosta täältä tähän. Tähän. Joo. Sit siitä toi helvetin liila. Mut sit käännytään täältä. Mennään tää homolinja. Okei. Okay. Ja sit se loppuu. Mä voin aloittaa. Aloita vaan, vitsin tyhmä. Okei, toi oli vitsi. Adolfi. Hyvä Adolf, sä pystyt siihen.